Jouluostoksiin kulutetaan rahaa lähes edellisvuosien tahtiin huolimatta epävarmasta taloustilanteesta. Kaikkien kulutustottumuksiin joulu ei kuitenkaan vaikuta erityisen huomattavasti. Itse tehdyt lahjat tarjoavat lahjansaajalle erityistä lämpöä. Oululainen puuhasliiniliike pursuaa erilaisia vaihtoehtoja joululahjaksi. Asiakkaat joko ostavat käsitöitä pukin konttiin tai askartelevat ne itse. Tyypillinen jouluasiakas ei ole täysin varma, millaisen lahjan haluaa ostaa. Kaikki eivät innostu jouluostoksista. Osalle ne ovat vain alta hoidettava velvoite.